Lokakuussa 2008 tämä halli on piukassa porukkaa, mutta silloin täällä ei olekaan Tepsin matsi, vaan halli on täynnä rukoilijoita, 10 000 rukoilijaa Suomen jokaisesta kunnasta. Tuonne areenan keskelle muodostuu Kristuksen risti, jonne rukousedustajat Suomen jokaisesta kunnasta tuo oman vaakunaviirinsä. Kristuspäivä innostaa rukoilijoita kaikkialla maassa, ja sen jälkeen kansallinen rukousliike voi levitä kaikkialle tässä maassa. Se nostaa myös rukouksen uudestaan median agendaan. Tässä maassa löytyy rukoilijoita. Siitä keskustellaan Kympin uutisten kevennyksessä, Helsingin Sanomien yleisöosastolla ja Sotkamon Sivassa. Kolmanneksi, tämä maa tarvitsee rukoilijoita. Me tarvitaan nyt enemmän Jumalan siunausta kuin ehkä koskaan. Seuraavaksi katsotaan, mitä Sveitsin Kristuspäivässä tapahtui kesällä 2004. About 20 years ago, I asked the Lord, what is on your heart for Switzerland? And He impressed me and our leaders in our ministry with 2 goals we should pray for. First, that our country would become a blessing to the world again, that we would share our riches and that spiritual rivers would flow out from Switzerland to the world. And He also impressed us to pray and to work for the second goal, that in every political community, in every district, there is a cell, a community that is praying regularly and intensely for the community, for the district, for the authorities as well as the inhabitants. Tässä on vain kyseessä rukouksesta Suomen kansan keskuudessa, vaan rukouksesta monissa muissa kansoissa. Ja miten tämä rukouksen viestikapula voidaan Suomen kansan kautta antaa monille muille maille. Mutta ajattelen erityisesti Eurooppaa ja lopulta totta kai maailman ääriä. Tämän tapahtuman yhtenä tavoitteena on se, että me tuomme julki meidän näkymme ja unelmamme siitä, että Suomesta lähtisi 12 000 ihmistä lähetettynä kaikkiin kansoihin niin, että koko maailma tulisi evankelioiduksi tämän sukupolven aikana. Tämä on meidän näkymme ja tämä me uskomme olevan Jumalan Isän sydämellä.